No niin, eli tulin tähän. Katsomaan, kun täällä tuulee ulkona ja testailensa samalla tällaisen herkun. Ja tää on just tullut uunista, niin lähdetään maistelemaan tätä herkkua. Kuumaa on. Eli se on tämmönen herkku. Leikkasin vaan tämmösen palan, maistiaispalan, minkä tässä tää on, vaikka kello on jo. Kello on ton verran, niin mä en yleensä 6 jälkeen syö enää mitään, mutta nyt tulee otettua. Niin, yritän pitää linjani kurissa, ettei illalla iltasyöntiä harrasteta, että se on epäterveellistä iltasyöntiä harrastaa ja sitten painua täydellä mahalla nukkumaan, niin kyllä junttaa mahaan niin pirusti ja lihoon, niin että alkaa lihoineen lihoon sitten, jos sitä harrastaa, että jos kello 6 jälkeen illalla ei syö mitään, niin sit on aika tyhjän, sitten kun sä tuut valvoa jonkun verran tai meet joskus, sanotaan nyt 12 aikaa viimeistään nukkuun tai aikaisemminkin, niin ei ole maha niin turvoksissa kuin mitä olisi, jos junttaat illalla ennen nukkumaan menoa maahan turvoksiin. Joo. Joo, eli mitä mä sanoisin pizzasta? Ihan hyvän makunen. Siinä on tommosia kaikenlaista ananasta. Sitten siinä on tommosta kalkkunaa ja tämmöstä. Niin sanotaan ainakin 4/5, jopa 5/5 voidaan sanoa. Joo. Tällaista herkkua täällä maistellaan. Ei, mutta kun näihin kuvia ja tunnelmiin. Nyt maistuisi varmaan sullekin oikein kunnolla. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä, tähän.